Moikka! Tervetuloa tänne Wubu TV-kanavalle. Tänään lähdetään pelaamaan Minecraftia ja ajattelinpa, että pelataan tällä erää täällä mun omalla serverillä WubuCraftissa. Okei, ja homma lähtee käytännössä ihan alusta. Tossa näkyy nyt vasemmalla tommonen kehikko. Mä oon sen jo tehnyt, eli se on mun talon alku. Mulla ei ole siis tässä nyt mitään rakennusta, mun täytyy nopeasti tehdä jonkinlainen, että mä selviäisin vähän paremmin täällä hengissä. Ja tässä on nyt akaasiapuuta. Mä aloitan heti ottaa sitä tosta. Tossa on toi reunus on jo tehty siitä, niin mä tarvin sitä lisää. Mä yritän tehdä mahdollisimman hienon tästä näin, totta kai. Okei, katsotaas nyt mitä mä tarviin. Mä voisin itse asiassa tosta noita vähän työstää. Saisin vähän lankkuja. Tarvin aika paljon materiaalia, että mä saan ton talon tehty. Ja mä ajattelin, että mä laittaisin tähän videoon sillä lailla, että mä kuvaan pätkissä tätä, kuinka tää homma edistyy. Ja muutenkin tässä varmaan vilahtelee muita pelaajia, jotka pelailee täällä serverillä. Niin mä saatan käydä vähän katsomassa, mitä hekin on tehnyt. Sitten ainakin vaikka tossa lopussa. Katsotaan, mitä mä saan aikaiseksi. Okei. Ja tittididii, tässä on nyt seuraava päivä. Mä oon saanut tehty tähän yläreunat. Mä selvisin hengissä tosta yöstä. Mä oikein ihmettelen. Mut joo, pistetään tohon nyt toi sänky tohon. Ja tältä tässä nyt näyttää. Tästä olisi nyt tarkoitus tehdä vähän viihtyisämpi. Tää näyttää pikkusen selliltä, että mä yritän. Okei, hei kattokaa nyt mihin mä ajauduin. Mä ajattelin, että mä lähden nyt seikkailemaan ja mä teleporttasin sitten paikkoihin, joihin ei olisi ehkä kannattanut. Tää on vaarallista. Okei, mennään katsomaan. Mä ajattelin lähteä vähän tutkimaan, mitä kaikkea täältä nyt löytyy. Oh my god. Nyt on niin pimeä, että mä toivon, että tää näkyy. Ei vitsi, mä sain hyvää osumaa. Onneksi mulla on hyvät kamat nyt ainakin tässä näin. No niin, nyt näkyy soidun kanssa. Okei, hetkinen. Täällä on kirjoja. Katsotaas. Mä aloitan tosta. Pitää vähän raivaa tietä. Mitäs täältä löytyy? Joo. Okei, käydäs katsoa tämä. Vaikuttaa mielenkiintoiselta. Mä hakkaan ainakin nyt nää. Tää kyseinen paikka on siis Stronghold. Ja itse asiassa voisin katsoa tuota mun valikkoa. Nimittäin löysin lumottui kirjoja tänne. Aika jees löytö, sanoisin. Mihinkähän mä nyt menisin? Okei, nyt mä teleporttasin pelaajaan Toplax. Ja täällä on nyt pari pelaajaa mun kanssa. Katsotaan mitä löytyykö tai jotain muuta. Täältä kuuluu nyt sellaisia ääniä, ettei tää niinku hyvältä vaikuta. Okei, back in home. Mä selvisin hengissä tuolta kotiin. Tuolta luolastosta. Ja kattokaas, nyt mä löysin sieltä aika kivasti näitä kirjoja. Mä siirrän ne tästä näin. Siinä oli lumottuukin kirjaa. Ja paperi. Noin. Mä kirjoitan tänne näin, että mä löysin sieltä noita lumottui kirjoja. Ja mä voisin ne itse asiassa... Mä laitan tänne, että saatte ne. Jos haluatte. Kun löysitte sen paikan. Noin. Ei, pidä sä ne vaan. Okei, no kiitos tosi paljon. Okei, eli mä oon nyt tässä kotona. Niin, mä jatkan tätä mun rakentelua. Ja täällä on taas ilta, eli on vähän vaarallista. Tää on vähän edistynyt tässä näin taas pikkuhiljaa. Tää on vähän korkeammaksi tullut, mä pistän tohon tuota kiveä. Seuraava aamu serverillä. Mihin heräät, kun näet, kun on mobit on tulessa ulkona. Okei, eli tältä näyttää tää mun linnake. Tai talo. Täällä on skele seisoo pihassa. Oh my god. Ai. Ei, nyt mä otin osumaa. Okei, mä hoidan nää. Heti, eikä. Oh no, creeperi. Heti aamu tuimaa. Täällä on ihan täys flightist päällä. Ihan kiva. No niin. Se siitä. Onneksi on hyvät välineet, mutta ei suojannut silmää. Ei se mitään, ei tunnu missään. Onks muita vielä vapaaehtoisia, mä käyn katsomassa.
tuolla on yksi. Mä hoidan ton. Ei vitsi, se käänty. Mä olisin halunnut yllättää, että mä hoidan tän. Bye bye. Sinne meni. Okei, okay, back in business. Nimittäin nyt mä oon mun uunilla. Mä yritän täältä taas epätoivoisena tehdä jotakin. Alkaa olla vähän täynnä tää arkku. Mä nyt siirrän täältä näitä turhakkeita tänne. Tämä ei nyt tästä tarvitse. Katsotaas, noi vois jäädä tohon noin. Okei. Okay. Mulla täällä nyt tää rakentelu jatkuu. Ja mä alan nyt louhii tästä näin kädellä tätä maata. Mun olisi tarkoitus tehdä jotain maanalastakin osiota tähän näin. Ja tää on likasta hommaa. Ei voi mitään, pakko tehdä. Mä korvaan tän tälleen vähän nätimmällä materiaalilla. Tää näyttää vähän siltä, kun mulla olisi nyt tommonen parketti. Okei, okay, ilta on saapunut jälleen kerran. Ja mulla on täällä uuni kuumana. Sieltä tuli nyt lasit tosta hiekasta. Mä itse asiassa löysin tossa välissä temppelin. Mä oon tehnyt tässä kaikenlaista. Mä oon käynyt tutkimassa paikkoja. Mutta mä nyt en ihan kaikkea jätä tähän videolle. Mä kävin hakemassa tosiaan semmoisesta temppelikaupungista vähän materiaalia. Ja sieltä sitten samalla myöskin hiekkaa. Ja nyt mä saan sitten nämä lasit vihdoin tehty. Eli ikkunat. Ja näyttää oikeasti jo vähän kodikkaammalta. Pikku hiljaa, ei näytä enää ihan selliltä. Mä oon laittanut tänne pilarit ja kaikkea. Mulla tulee mieleen vähän mun vanha linna. Jos muistatte mun vanhoista minevideoista, niin siitä on kyllä aikaa, kun tuli sitä väsätty. Niin silloin tuli käytetty tätä kiveä aika lailla. Mutta tältä tää nyt näyttää sisältä. Mun mielestä on ihan kivan näköinen pikkukämppä. Jaha, nyt mulla kirjoitetaan tuolla noin, että ai niin, seuratkaa. Okei, mennään katsoa mitä täällä on. Tää on jännää. Täällä on niinku samanlainen luukki tässä edessä, samat viitat. Nää on vähän niinku ritareita. Okei, katsotaan. Okei, eli tänne. Täällä on kattoluukku. Mennään perässä. Jännitys tiivistyy. Mikähän täällä odottaa? Sain tänne kyläläisiä. Okei. Okay. Hetkinen, mä itse asiassa sitekin mietin. Ei vitsi, tosi kiva. Katsotaas. Lol. Siellä näkyy. Miten? Sitä mäkin samaa kyselen tässä näin, että miten? Tossa oli kylä ihan vieressä. Joo, ai niin olikin muuten. Mä laitan tänne. Totta. Mä mietin itekin että olisi niin kiva saada tänne kyläläisiä. Siinä on nyt ensimmäinen. Pitäisikö sanoa uhri? Laitoin ne veneeseen. Laitan, että mun oli kans tarkoitus. Oli tarkoitus hankkia noita tänne kans, ettei olisi niin tyhjää, mutta siinä on nytte. Toi ei välttämättä ihan heti lähettää näin. Yksi myy Silk Touchin tosi halvalla. Tää. Laitetaan tänne näin, että okei. Eli tänne tuotiin siis kaksi kyläläistä. Ne raukat on nyt täällä alhaalla. Ne ei pääse täältä mihkään. Ainakaan toistaiseksi. No, mut hei, tää oli oikeesti kiva ylläri. Nyt meillä on täällä kyläläisiäkin. Hei, kattokaa mitä mä löysin täältä pihalta. Tää on yksi pelaaja. Mä hiippailen tähän viereen. Se ei oikeesti varmaan näe mitään. Mä menen tähän. Jos sulla ei ole taloa, sä voit myös nukkua täällä pihassa. Mä otan nopee selfien tästä. Ei varmaan nähnyt mitään. Mä kirjoitan tänne näin, että mä otin selfien. XD. Oottakas mä lisään tänne vielä, että sunkaa. En mä oikeesti ottanut siis mitään selfieitä. Kuhan tässä vaan vitsailen. Ai munkaa. Mä laitan, että juu, kun sä nukuit. Ja sit laitetaan vielä, että ihan vitsillä. Joo, en mä tosiaan oikeesti ottanut yhtään mitään selfieitä tässä. Siitä ois vaan kyllä saanut aika hyvä. Mä
muistan, että se oli jotenkin niin hauska, kun nukuit siinä keskellä. Jep. Noni, nyt mä oon tullut taas viereiseen kylään. Tää on tää samainen paikka, mistä mä silloin aikaisemmin kävin hakemassa hiekkaa. Nyt mä oon taas täällä. Täällä on paljon kyläläisiä. Mä just tajusin, että tästä tulee oikeesti maailmankaikkeuden sekavin mine-video varmaan, koska mä oon pätkinyt tähän kaiken maailman pätkiä. Ja täältä löytyy tota vehnää ja kaktuksia. Leipä, sen mä otan. Mä oon täällä vähän niinku ottamassa näiden tavaroita. Ja tosiaan mä ajattelin, että mä yritän mahdollisimman monipuolisesti näyttää tällä videolla, mitä kaikkea mä oon nyt tässä saanut aikaiseksi. Tai mitä kaikkea mä oon nyt puuhastellut. En mä oikeastaan oo saanut aikaiseksi mitään muuta kuin sitä mun taloa. Mutta katsotaan löytyykö täältä jotain muuta varteen otettavaa. Tää tuli just tähän tielle. Ei sitten, ei siellä ollut edes mitään. Okei, ei täällä oikeastaan oo mitään. Tää on aika turhanpäiväinen paikka kyllä loppujen lopuksi. Tääkin on niinku, tai siis toi äskeinen huonekin, niin ei siinä ollut niinku mitään sisällä. Joku kuutio. Okei. No, mutta kyllä mä nyt sain jotakin. Katsotaas nyt vielä tämä. Okei, täällä on. Mä otan leivät. Nää oikeesti elää aika silleen niinku tylsän puoleisesti. Siellä oli kuollutta pensasta. Kissa ois. Katsotaan, onko täällä jotain. Mua kiinnostaisi, olisiko täällä temppelissä jotain. Täältä voisi ehkä löytää jotain mielenkiintoista, jotenka nyt täytyy olla oikeasti varovainen. Katsotaan, onko tässä jotain. Käyn tsekkaamassa. Tuossa on tommonen hole. Yes, okei. Nyt mä oon täällä alhaalla, katsotaas nyt. Eli täällä olisi tarjolla luuta koiralle, lankaa ja sitten on ruutia. Okei, mä otan nuo kaikki. Mä sain täydellisen tuhon tässä aikaiseksi. Mitäs täällä on ihan samaa? Ei ollut mikään yllätys. Okei. No täällä on hiekkaa, luuta, ruutia ja sitten on lihaa. Mätää sellaista. Mä otan noin. Okei. No tää ei nyt ollut mikään hirveä menestys, mutta tuli pahan löydetty. Mä jatkan tästä nyt tätä mainaamista. Aika pimeäksi nyt menee varmaan, mutta katsotaan. Pääseks mä täältä jotenkin ehjinnauin pois? Ei ota muu kuin hakkaa. Jahas. Okei. Okay. Täällä oli tällainen TNT-löytö. Taas tosta noin. Mennään nyt vaikka tähän suuntaan välillä. Okei, tää on vähän tää ei oo niin jyrkänteinen. Katsotaan pääseks mä täältä. Nyt ei auta mikään muu kuin laittaa hakku heilumaan. Mainin 3. No niin, pistetään vähän soihtuu tuohon, niin näkyy jotain. Ja mennään eteenpäin. Okei, katsotaan nytte. Otankin tuon välillä. Täällä on laavaakin. Täällä on skelekin. Eikä, sekin vielä. Älä jaksa. Mä pistän tän kylpyyn. Sinne uppos. Se oli lämmin kylpy. Okei, nyt mun pitää päästä täältä ulos. Ja aika nopee. Haluaisin. Pitää keksiä keino. Tästä näin. Ja sit jos en mä ois tarpeeksi ollut jo vaaroissa, niin mä päädyin sitten tällaiseen. Kannatti kyllä teleporttaa. Täällä on piglineitä. Boobis Oksa täällä. Onhan mä. Okei, onneksi on tämänkinlaiset varusteet nyt päällä. Mä laitan, että täällä käy huonosti. Mä luulen ainakin, että itelle käy kyllä. No. Täytyy ottaa riskejä kyllä tässä pelissä. Eihän se ole survi eikä mikään, jos se jotain yritä vähän vaarallisempaa. Oh
no. Ei nyt tää. Sinne meni. Okei, kato taas. Mitäs täällä on? Obsidiaani ois. Saatavilla. Tässä on nyt tää liikkuminen on vähän silleen niinku kiikun kaakun. Hei, ton lanternin mä voisin ottaa ainakin tosta mukaan. Sais edes jotakin. Noni. Se on messissä. Mitäs muuta? Mä siirrän vähän näitä täältä arkusta itelleni. Hetkinen, mitäs tos nyt tapahtuu? Eikä. Täällä on täys rälläkkä päällä. Nyt nää hyökkää. Hei, come on. Just tätä mä pelkäsin. Haa. No. Ei, mä en tuu selviä tästä näin. Eikä. Näitä on liikaa. Ei. Mun sydämet. Ei. Tänne sivuun. Kaksi jäi. Kaksi sydäntä. Nyt on pakko syödä äkkiä. Noni. Nyt on pakko kyllä lähteä kotiin täältä. Miksi mä tulin tänne? Tää oli virhe. Huh. Back in home. Huh. Hei, mä kirjoitan tänne vielä näin, että olipa seikkailu. No, se meni tosi oikein. No, kaikki tajuu kuitenkin. Huhhuh, okei. En tiedä, haluanko enää takaisin. Okei, nyt mä ajattelin tähän videon loppuun vielä näyttää tätä, mikä on nykyhetken tila tässä näin tässä serverillä. Ja mitä nämä äänet on mun selän takana? Zombiliäkeissä. Totta kai. Ei mikään ihme, että piti tuollaista ääntä. Paitsi, että toi pitää tuota samaa ääntä ihan ilman liekkejäkin, mutta joka tapauksessa mennään asiaan. Nimittäin nyt mä näytän, mitä tänne on rakenneltu. Eli täällä on nyt muut pelaajat niin rakentanut tähän mun viereen tosi paljon eri rakennuksia. Ja nyt mä käyn tsekkaan, mitä täältä löytyy. Mitäs täällä on? Onnela Vuvuu Hotelli. Okei. Täällä on vaikka mitä. Siis tämähän oli alun perin ihan vaan pelkkää vihreitä nurmikkoja, maata. Tässä ei ollut yhtään mitään. Totta kai. Ja täältä löytyy OG:n talo. Mennään eteenpäin. Nää on totta kai vielä aika vaiheessa varmaan, koska tässä on vasta kulunut niin vähän aikaa, kun tää on aloitettu tää rakennusprojekti, niin menee aikaa ennen kuin saa valmiiksi. Mut nää on aika pitkällä silti mun mielestä. Täällä on porukka ollut tosi ahkerana rakentamassa näitä. Katsotaas mikä tää on. Not Errierin kauppa. Okei, täältä löytyy kauppakin. Siinä on vielä katto vissiin vähän kesken. Muuten näyttää jo aika niin kuin hyvältä. Ja mä kierrän vielä täältä takaanta nimittäin. Täällä on semmoinen kylttipaikka. Elikkä tässä näkyy siis kyltit, mistä pääsee kenenkin taloon eri pelaajien. Ja sitten tässä on myöskin hautausmaa. Toi kuulostaa jännältä. Mutta tänne varmasti rakentuu kaikkea muutakin vielä, mistä mäkään en tiedä. Ja on ollut oikeasti tosi kiva pelailla teidän kanssa täällä näin. Täällä on ollut paljon puuhastelua ja mä oon itekin viihtynyt tässä aika paljon nytte viime aikoina. Niin tervetuloa ihmeessä pelailemaan tänne näin vielä lisää ja rakentamaan kaikkia rakennuksia. Ja nyt mä alan lopettelemaan tätä videota. Kiitos kovasti kun katsoit tän näin. Ja jos sä tästä tykkäsit, laita ihmeessä tykkäystä ja peukkua pystyyn ja käy tilaa kanava. Me nähdään taas. Moikka!